hiilineutraalin tulevaisuuden kannalta, niin mä uskon, että niitä ajatusmalleja pystytään muokkaamaan siihen, että mitä jos mun ei itse tarvitsekaan omistaa, voinko mä jakaa ja voinko mä lainata. Kierrätys hoituisi tehokkaasti ja materiaaleja pystyttäisiin käyttämään uudelleen. Niin todennäköisesti yhteisomistamiset, vuokraamiset, kierrättämiset ja kaikki muu tällainen tulee niin kuin olemaan niin kuin yleisempää. Mä itse toivoisin, että tämmöinen palvelullistaminen etenisi nopeasti, että ei mun tarvitsisi omistaa tällaisia vaatteita, että mä voisin niin kuin pitää niitä vaikka pari vuotta ja vaihtaa toisiin. Sehän ei haittaa mitään, jos meillä olisi huomattavasti vähemmän tavaraa. Sekin on varmasti vaan vapauttava loppuviimein. Että luinko mä tämän ihan uutisen oikein, että te toitte LED-valojen valmistuksen Kiinasta Suomeen. Mitä ihmettä? Ja sitten hän kertoi, että heidän tarkoituksena on ruveta myymään valaistusta palveluna. Ja silloin kun sitä myydään palveluna, niin silloin he saa sen hyödyn siitä energiatehokkuudesta. Heidän kannattaa tehdä ne todella korkealaatuisia lamppuja, joita ei tarvitse ikinä huoltaa. Ja sitten kun ne palaa takaisin, ne on täysin kierrätettävissä. Ja tämmöisen mallin mä toivoisin yleistyvän niin kuin tosi moneen asiaan, koska se sitten tuo sen kiertotalouden niin kuin oikeasti peliin ja se antaa myöskin ne hyödyt just niille yrityksille, jotka sen parhaiten osaa toteuttaa. Ja toisaalta sitten semmoinen feikki ja semmoinen niin kuin viherpesu, niin sen aika on totaalisesti ohi. Että ne, jotka yrittää, niin kyllä ei hyvin käy. Pitää tehdä semmoisia helposti korjattavissa olevia ja kestäviä puhelimia esiin. Vaan joku yksi osa vaihdettaisiin, eikä sun tarvitse ostaa kokonaan uutta laitetta, josta syntyy sitten paljon isommat ympäristökuormitukset. Niin semmoinen niin kuin korjaaminen ja niin kuin asian kehittäminen, että se on kestävää ja korjattavissa olevaa, niin se olisi tosi tärkeää kaikissa kulutustuotteissa ja erityisesti elektroniikassa. Kirjaston porakonetta ainakin joskus, ja tämä on ollut mielenkiintoinen mielestäni, miten kirjastojen toimenkuva on laajentunut. Omistamiseenhan liittyy aina se kaiken huoltaminen. Et miksi mä omistaisin, kun kaikkea on saatavilla, mitä mä tarvitsen. Kyllä. Ja se huolletaan ja sitä pidetään kunnossa. Ja sitten se on niin kuin yhteiskunnan kannalta, mitään ei ole liikaa. Mitä sellaisia yhteisomistamisen ja käyttämisen muotoja voisi olla, mitä tällä hetkellä ei vielä lainkaan ole. Ja tämä on semmoinen harjoitus, mitä pitää kyllä jatkaa selvästikin, että mitä kaikkea sieltä voisi löytyä. Omistaminen ei ole elämän päämäärä. Me päästäisiin irti siitä, että jotenkin niin kuin tavaroita ostamalla me voitaisiin ostaa jotenkin onnellisuutta tai statusta, vaan että se tulisi enemmän niin kuin teoista ja ihmisten kanssa olemisesta ja harrastamisesta ja niin kuin ajatuksista ja keskustelusta syntyisi se onnellisuus ja niin kuin arvo meidän elämään, eikä niin kuin jostain niin kuin tuottamisesta tai tavaran tekemisestä tai ostamisesta. Ja mitä enemmän ihmiset tekee vähähiilisiä valintoja, niin sitä enemmän firmatkin niitä tuottaa. Eli jos me saadaan enemmän niitä ihmisiä, joilla on unelma hiilineutraalista yhteiskunnasta, niin me voidaan saada ketjureaktio aikaan, me voidaan saada niin kuin tämmöinen joukko elämäntapamuutos aikaiseksi. Pystytäänkö se kääntämään sillä tavalla, että hei, sä saat enemmän kuin sä lainaat, eikä niin, että nyt me otetaan sulta pois tämä omistuksen niin kuin, jotenkin se omistajuus.